Joo, nyt ollaan uudella tallilla. Hevonen on siirretty lähemmäs tänne Kiuruveen puolelle tallille, niin tuolla käytetään sitä hevosta tuolla maneesissa. Tuollainen sisään, missä sisällä pystyy ratsastamaan sun muuta. Tämmöset tilasi kahtokkeman. Tosi kätevät. Elikkä siihen saa niinku tämän niin kameran saan kiinni tuohon, joka on tuollaisella ruuvikiinnityksellä. Niin semmoset kamerat, että se on tämmössä niinku liimapuristimessa tavallaan pien, mutta tämä on tosi niinku vahva ja vahva tämä puristi. Tämmönen kaksi otin tämmöstä kameraa. Tämä on niinku vennessäkin hyvä nyt laittaa. Sapi, tämä luonnollisesti niin sitten taettuu vaikka mihinkä suuntaan pystyy tätä taettelemaan. Ja mistäs muualtakaan minä tilasin kuin Kiinasta. Ja kamerat niin hyvin venneseni kiinni. Paljonko nämä nyt oli? $6, $5 kappale. Ja tämäkin on jämäkkä tämä tässä. Että ei varmaan niinku ajat vennellekkä, niin ei kiääntyle itseksi. Mutta sillä päästään sitten niitä testaamaan. Ja tämä muuten niistä pystyy, laitettapas tuosta, että hän pyydät sitä häirinnyt, kun minä tämän ruuvun tähän kiinni. Mikki lähti kyllä karkasta. Mikki näköjään karkasta. Toivottavasti kuulitte, eli laitan tuon. Mene. Laitan nyt tuon telineen tuohon kiinni, niin tätä on hyvä kääsäkin pitää. Pitää tästä kahvasta pitää. Tai tuosta juuresta noin kiinni. Sitten voi kuvalla näin niin pää. Mutta semmoset. Tuli taas Kiinan maalta tilattu. Kiinasta saa kaikkea tämmöistä mukavata pikkuhärpäkettä ja halavalla, että ei juurikaan niinku köydy, että on tullut siltä vuosia tilattua ja ikinä ei ole kyllä tavara matkalle jäänyt, että aina on saanut mitä on halunnut. Mutta vennessä tosi hyvää. Hyvä, kun on ongelma aina saada kamera johon, niin tämmöiselle laittaan kiinnittää. Mistä toinen paikka, missä minä olen pitänyt vähän tämän tapaasta nyt, niin on vennessä. Kun silloin, kun on pysähdyksessä kalapaikalla ja kuvo, niin moottorisena kahvassa on ollut monesti kiinni. Mulla itse tämmöinen kotitekone oli tämmöinen samanlainen puristimessa, mutta minä halusin tämmöisen ihan, mikä on tehty sitä varten. Tämmönen, ettei tarvi mitään kotikutoisia virityksiä laitella. Tiellä on kyllä hevosia paljon. Tuolla on hevosia, tuolla on hevosia. Hevostallilla. Tuossa on tullut mieleen, kun katson noita netistä just kaikkea, mitä nyt semmosia epätavallisia kuolemia on, niin siinä on yksi ukko kuollut sillä, että se kun on löytänyt kuolleena, niin sillä on halako ollut. Halako persissä. Miettikää. Vittu, halko persereijässä. Ei hyvää päivää. Elikkä se perustuu just, sillä on joku fetisi ollut. Elikkä se on työtänyt itse oman persereikä se halo. Vittu haloon. Onhan niitä kukkaruukkujakin löytynyt persereijästä. Ei hyvää päivää. Miten pystyy vittu joku tunkemme kuin tikku sen halon persissä? Minä en tiedä, mistä fetissä on kyse, mutta hullulta kuulostaa. Vittu halaako persen reijässä? Oho. En tiedä, että kaiken näillä ja yleensä tuommoisessa seksuaalijutuista, seksuaalifetisissä sun muissa, niin niitähän on paljon löytynyt kuolleena ihmisiä erilaisia. Joku on ollut joten niin hirttäytynyt ja se on samalla niin kuin masturboinut. Naruissa ollut kiinni ja masturboinut ja siihen kuollut, kun ei ole ennen henki kulkenut. Niin kaikkea tämmöisiä seksuaalisia juttuja, niin kuolleita. Kuolloo sitten niihin omiin vituun halluihin. Kyllä minä, kyllä täytyy sanoa, niin kyllä se on kaikista mukavin kuin on
paljas pillu edessä ja siitä kun vähän lipaassa ja vähän sormea antaa ja lopussa antaa vähän mulukulla veistää sinne, niin kyllä se on parasta fetisiä, voi sanoa. Ei tarvi halakkoa tunkke perreikkään kyllä niin, että ai. Kyllä se vaan pimppi on niin. Ei sitä, se on vaan semmonen värkki, että sitä on pakko saada. Se on kuin huumetta, että pakko on päästä köyrimään ja nautiskelemaan. Oho. Niin kuin, vähän niin kuin kalastus. Se on toinen, mikä on niin kuin huumetta. Jos työ mietitte nyt järjellä, että minä olen joka vitun päivä, arkipäivä, 8 tuntia päivässä järvellä. Jos minä en tiedä mitään muita työhommia, niin muuten minä olen sen 8 tuntia. Jos en muita niin kuin videohommia tiedä, niin 8 tuntia joka arkipäivä minä olen järvellä. Vesillä sato tai paisto. Oli pakkasta tai ei. Niin minä olen järvellä. Niin pitää se siinäkin olla, mutta kaikkihan perustuu siihen, että siihen pitää siihen lajiin olla jonkunlainen rakkaus. Sitä pitää niinku rakastaa ja tykätä niin paljon, eihän se muuten onnistus että sinne lähtisi. Mutta sekin on kuin huumetta, vaikka sä koko päivän siellä, vaikka vesisatteessa koko päivän, niin silti sinne on halu. Minähän olisin vielä sanottu, että jos en olisi niinku naimisissa ja näin, että ei olisi niinku perhettä ja näin, niin todennäköisestihän minä olisin siellä vittu koko vitun illan ja ihan vitun pitkään. Ei se loppuisi siihen 8 tuntia silloin. Mutta nyt minä olen sen työajan siellä ja näin poispäin. Että ja jos se minun työ ei olisi tämmöinen kuin se on, että se nyt on luojan lykky, että mulla on kalastusalalla on töissä, niin minä saan työkseni olla siellä järvellä, niin ei sillä muutenhan, sillä ei niin paljon tulisi kyllä, sitä ei kerkiä edes mitenkään. Mitenkään olla, että mutta onnes saa olla. Mutta se on just niinku huumetta se kalastuskin, että sitä haluaa vain lisää. Mutta ei tässä mitään, ei tämän kummasempia. Vähän sunnuntai-videoita. Katsotaan montako videota meikä tänään sunnuntaina laittaa. Tää on minä vähän kumpuolet tuossa, että kai sitä muutama pätkä pitää nyt sunnuntaihin lyyä ja näin niinkästi. Pitää ottaa vielä yksi pätkä maneesiin sisätiloista, kun ollaan tuolla hevosen kanssa. Mutta ei muuta kuin tähän asti, niin se on moro.